Tarinoihin tarvitaan usein erilaisia äänitehosteita. www.freesound.org on yksi paikka, mistä hakee erilaisia äänitehosteita. Eli lähdetään katsomaan, miten tämä palvelu toimii. Käyttö on hyvin yksinkertaista, eli jos ja kun halutaan äänitehosteita esimerkiksi junasta, kirjoitetaan tänne hakusana ja katsotaan, minkälaisia ääniä tänne on ladattu. Täällä esimerkiksi nyt Train Passing päästään kuuntelemaan ja miettimään, olisiko se tarvitsemamme ääni. Ja käynnistetään äänitehoste ja päästään kuuntelemaan, miten juna lähestyy. Kuuntelun voi lopettaa tästä stop-painikkeesta. Varsin hyvät soundit. Ei tarvitse lähteä itse äänittämään juna-ääntä. Jos tämä halutaan liittää osaksi omaa tarinaa, pitää ensin rekisteröityä tänne FreeSound-palveluun ja sen jälkeen ladata